Noniin, tehdään mainos. Sun pitää pistää ovi kiinni, se pitää kato kustissa sama, joo, näin se menee. Okei, mulla nyt on kustanut. Mä voin silleen liirittää. No, Otan tän. joo. Pistä avaa. Tää on vittu hyvä idea. Me saadaan tästä niinku vuositainen juttu, eikö? Ollaanko me mainos kunnossa? Joo, noniin sitten. Joo, oota. No niin, mainos tehdään. Mikä sivu mun pitää ottaa? Ihan sama. Okei, no mä otan tän sivut. Noniin, NYT nyt. Tuutko topakalle? Mitä on lukko? Vittu joku tuli, jätkä veti NYT nyt, niin Mikko tuli vittu heti sisään. Ei voi mitään, mut kyllä me tää vielä tehdään. Purkitetaan koko homma. Joo. Noniin, voit lopettaa, mä kun sen noin pikkää. Noniin. Oota, mä etin sen sivun, mikä mulla oli. Noniin, milloin lähtee? NYT nyt. Ai uusiksi. Otetaan vittu uusiksi. Otetaan uusiksi. Noniin, Sitten kun sä oot, joo, noniin, nyt. Ai kusas mä heti? Ei, älä kun se heti. Noniin, okei, vähän aikaa noniin. selatatte lehtiä. Okei, NYT nyt. GTI. Kusse. Ei mennä! Joo, vittu. Noniin. Eikö me tehdä tää juttu? Tehdään. Vittu, oliks toi hyvä purkitus vielä? Ei ollut hyvä. Okei. Uusiksi. Se sun kusee vähän tää jäi pitkälle. Okei, noniin. Noniin, NYT nyt. Ei sun pitää alkaa kusee. Et se kuse heti ja kuset vasta sitten kun vähän aina pääs vasta. Okei, noniin. Noniin, NYT nyt. Uusiksi. Okei, yritetään vielä. Tää on kyllä paskasivu. No, mutta ihan sama vittu. Noniin, NYT nyt. GTI! Kuse! Ei vittu. Noniin, vedetään Yksi vielä. Okei, vittu, kai me yritetään tää vielä tehdä. Noniin, nyt Noniin, nyt vedetään nopee. NYT nyt. Mä oon saatsi. GTI! Kuse! Toi on surkee. Eihän, nyt pitää vetää nopeasti. Ei, mutta ei vetä puhetta nopeasti, mutta aloitetaan nopeasti. Okei, joo, sori. Eli uudestaan. No, vedetään vielä tää joo. NYT nyt. Pisti vaan vittu ruoska vittu on perseestä. GTI! Kuse. Se voi kustaa koko päivän, mutta ei se meitä haittaa. GTI Magazine. Osta lehti ja kato vaikka autot ja mimmit. Ei meitä kiinnosta. GTI. Paskalehti, mut osta se, me saadaan rahaa. No niin, eiköhän tää ollut tässä vittu.